Nyt on ensimmäinen reissu uudella Ulterakestillä ja päässyt vähän opettelemaan, katselemaan mitä kaikkea siinä on hienouksia. Ja täytyy kyllä sanoa, että on toi käyttöönotto tehty ainakin helpoksi, että siellä on kaikki ohjaimet on paritettu valmiiksi. Muuta kuin virrat kiinni ja käytännössä ajo. Että sitten puhelinäpin kun yhdistää, niin puhelimen kautta pääsee sitten säätelemään. Ja nyt kun tämä on OnePod Networkissa, niin näyttö kysyy sitten, kun ensimmäisen kerran tuon lyö päälle, niin sinne asetetaan nuo akkujen tiedot, niin sen jälkeen täällä kaukosäätimen yläreunassa näkyy tuolla akun tiedot, jotka pitäisi sitten muuttua. Seurataan nyt, mulla on suntti tuossa noin, niin mä pääsen seuraamaan niitä sitten tarkemmin vielä. Ja kyllähän tää nyt on tätä päivää, kun saa tuosta noin napista alas, ei tarvitse mennä itse nostelemaan eikä laskeskelemaan. Ja on se tehty helpoksi. Sitten tuosta saman napin alta, niin tuosta pääset trimmailemaan ylös tai sitten alas, jos me tarvii vaan syvemmälle, että on toi näppärä mennä mataliin vesiin. Mutta sitten jos mennään sen, niin kuin ihan ylivoimaisesti hienoimpaan hienouteen tässä hommassa, niin se on sitten tossa tuo keskellä oleva symboli, joka kertoo ton mihin suuntaan kone on milloinkin. Niin kun nyt käännettiin tänne takavinkkeliin toi kone, niin noi menee ihan täysin samaa kyytiä, että nyt on tonne etuvinkkeli ja nyt koko lailla nyt on suorassa. Niin kyllä kun miettii, että tuossa keulassa kun joku iso kaveri varsinkin on, niin sä et näe yhtään keulista, jos sä tykkäät ajella, niin tulee niitä vaaratilanteita, että se antaa äkkiä johonkin suuntaan, niin tää on kyllä siihen tehty kyllä tää homma niin kuin hienoksi. Tälleen nyt muutaman tunnin kokemuksella niin ei ole kertaakaan vielä jäänyt niin, että olisi väärää asentoon näyttänyt. Että muutenkin kaukosääri on tosi näppärä, kun sä pystyt tänne 4 nappulaan pistää asetuksia, niin kyllä on hieno käyttää. Sitten näytöiltä pystyy kaikilta 3 näytöltä mulla ajamaan nyt keulista, jos tarve on. Ja sitten on vielä puhelinappi, niin ei tule kyllä paniikkia ainakaan sen puolesta, että järvellä jäisi siitä reissu kesken ja tuolla näkyy sitten kaukkarin virrat. Siinä on syvyystiedot, lämpötilatiedot, ne tulee luotaimilta ja kyllä hieno laite. Ei voi muuta sanoa. Nyt kun päästään vielä ajamaan, niin täytyy tuosta appista tehdä oma video. Siinä on sen verran paljon juttuja, niin käydään läpi ne sitten. Se on tosiaan 24/36 hiiliharjaton kone 60-tuumaisella rikiputkella. Vähän pitkä meikäläisen veneeseen, mutta sanotaanko näitä, jos tuo vene vaihtuu isompaan, niin tästä ainakaan keulista sen takia vaihtaa. Marinkon pistokkeella menee tosta sähköt sitten ja täällä on sivulaatikossa 24-volttinen 50 ampeerinen Exide-akku. Nyt seurataan sitä, että riittääkö 50 ampeeria, jos ei riitä, niin laitetaan DC-laturi tai hommataan 100 akku sitten. Mutta tälle äkkiseltään suntin mukaan se on se, että mun käytöllä tulee riittää aivan helposti, että on niin pienruokainen, jos ei täysiä tykkää ajella keuliksi.